onnistuksi tämä kappale tekee sen, että tätä ei ole kuullut radiosta eikä televisiosta varmaan 20-30 vuoteen. Silti tämän kaikki osaa. En tiedä mistä se johtuu, onko se äidinmaidon geeneissä vai mistä se on siirtynyt. Jopa nuoriso, joka ei ole edes elänyt vuonna 68, niin osaa tämän. Katsotaan, mitenkään Ruby and the Fellows osaa tämän. Tänään, onko teillä siirtynyt suomalaisen geeneissä tämä kappale? Kaikki alkoi siitä, kun mä lopputien sain. Ja sitten juhlan kunniaksi täyden lastin hain. No eikä siinä silloin turhaan kainosteltu lain. Kun pullo kiersi ringissä ja irvisteltiin. Osaatteks te? Kuka sitä aina jaksaa olla selvinpäin? No antaa mennä samaan tahtiin viikon peräkkäin. Ja kaikki murreet pudotaan me sisältä myöhemmin. Teidän vuoro! Ei tippa tavaa, ja ämpäriin ei huku. Kun alkuun päästiin, antaa mennä vaan. Kaikkihan me täällä ollaan pieni hetki vaan. On aivan turhaa mammonaa näin koota päälle maan. No joku toinen kuitenkin sen ryppää aikanaan. Hei, juodaan kaikki ne ja juoko toiset omiaan. Ja kerro vielä! Ei tippa tavaa, ja ämpäriin ei huku. Minähän sanoin, että kaikki tämän osaa, ettekä varmasti ole kuulleet sitä koulun laulutunneilla. Ei.